Hyvää huomenta. Täältä tulee Tinti ja Siepon aamu-uutiset. Ruvettapa katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Pannaan päälle nauha. Aha. Tintillä on vielä yksi muna siellä on. Ei se ole kuoriutunut. Sieppo on nyt pesässä. Aha. Isä Sieppo vaan hoitaa näitä naapurin lapsia. Niin se on äiti Siepollakin kova itu. Jaa, se toi vielä toisen kerran ruokkoon. Mutta kyllä ne pojat tarvitsee paljon ruokkoa. Nälkä niillä on kyllä koko ajan. Mutta kasvaa ne silmissä ihan. Kyllähän ne kohta karkon vaan pesästä pois, kun nui isoja ovat. Mutta kyllä ne nopeasti. Lintukki kehi. Siepollakin kohta alkaa, pitäisi nuo munat ruveta kohta kuoriutumaan. Vielä mennään muutama päivä, mutta saa nähdä, miten siinä käy. Mutta onhan tuo nyt yöllä ollut siinä aika hartaasti, mutta välillä käypi aina hoitamassa näitä Siepon lapsia. Niin se on tuo yhteishuolto, kun huolehtiminen, niin se on vain huolehittava. Naapurin lapsista, eli poikasista. No, sitä voi sanoa lapseksikin. Nyt on tässä semmoinen rauhallinen hetki on nyt, että ja pojat on siellä ihan saaneet ruokko. Ovat niin tyytyväisen näköisiä. Ottaa ilta aamu ehtonneita. Mutta on niillä Tintillä kyllä iso homma kyllä hoettu. Nyt se toi Tintti ite ruokaa. Mutta kun se Sieppo nyt auttaa, niin eikä sinä viitte. Se on hyvä homma. Siinä se toi nyt ruokko. Kohta varmaan Sieppo tuo. Onko se Siepolla on siinä ruokko? Joo, niin on tuolla muuttamassa. Kunhan tilaisuus on, niin tullut tuopi ruokko. Noin, pujahtaa siitä pohjaa. Aha, että mene omalle pesälle. Saipahan ne pojat ruokkoon. Siinä sitä on. Ei sitä tiedä, eilen puhuin siitä, että vaikka se Sieppo pyytää niitä ulkomaille Tintille poika. Aha, nyt isä Sieppo toi ruokkoon. Ei näin jopa monesti äiti Siepolle tuomaan ruokkoa, mutta mitäpä se hyödyttää tuoda, kun se naapuriin kattaa sitä. Se on tämä perheen hoitaminen tämmöistä. Siinä ne pojat kimpuroivat siinä, että taitaa olla miten päin hyvänsä. Jotakin kärpäsiä vai sääskiäkö siellä kävelee. Siellähän olisi ruokkoa niillä ihan lähellä. Mutta taitaa olla tuossa äsken niin vähän siinä syömistä, että kellekään on. Pitää olla kovemmat aineet noille ruuat. Jaa, se siinäpä se rupeaa menemäänkin. Että tämä ihan niin siinä ne pojat kaas. Ovat tyytyväisiä. Pesäkin leviää siinä isoksi. Eikä se enää tuokkaan. Sieppo nyt hoittaa omia poikasi. Ja ei nyt poikasia ole. Moni, jos mä ne kuoriuttaan. Siinä pikkuhiljaa.
Joo, ei siihen nyt tapahtunutkaan muuta. Me pitää tuota nyt pysäyttää ja avata toinen video siihen. Joo, mennäänpäs toiseen. Nyt katkaistaan ja 646. 646, eli se on tässä. Näin. Siitä se lähti toinen video menemään. Ja siellä Tintti onkin hoitamassa poika siellä nyt, että mä koitin näitä parhaita kohtia tästä on ne isoja. Hyvä käyllen, no voi. Aha. Minä katosin ruokaa. No, joku yhteenotto. Antako se Tintille suuhun sitten? Eikö se enää Tintti hyväksy noita poita? Aha, minäpä me uudestaan. Nyt minä annan ruokaa. Eikäpä Tintti ottaa. Pitähän niille lapsille vie ruokaa, eli poika silleen. En sinä auta mihinkään. Mutkan kautta seis huoraa. Nyt on rauhallista. Pojat on niin suusupussa nyt, että on saanut ruokaa. Siivet niillä ruvetaan kasvamaan nyt. Pikkuhiljaa vettä. Ja ennen sanottu, kun vettä saattaa, niin varisen pojalle kasvaa siivet. En tiedä, miten ne tiiä sen pojalle kasvaa. Että on ne vielä aika paljata. Paljata ovat vielä. Mutta ne niin nopeasti kyllä kehittyy, että nyt tuli taas rauhallinen hetki. Tässä on aina välillä tämmöisiä rauhallisia hetkiä. Siihen munat siellä on 6 kappaleita. Tintillä on se yksi muna siellä reunassa. Se näkyykin jossakin tässä, mutta se nyt peittää nuo pojaa. Kyllä se aina kolluttaa sitä, mutta ei se varmaan siitä tule mihin. Tai sitten kun nämä kuoriuttuu, niin sitten tulee. Me eipä sitä tiedä. Aika nähdä. Tämä on tämä lintujen elämä semmoista, että etukäteen vaikea povaa. Mutta takakäteen voi sanoa, että näin se kävi. Kun tässä nähdään nyt tätä faktatietoa, niin. Mutta on tämä todella mielenkiintoista seurata, miten tässä käyttäytyvät linnut. Mutta katsojia ei ole kyllä kovin paljon. Niitä saisi ja kanavan tilaajia, kun saisi vielä, mutta ei niitä. Ja niitä taitaa löytyä kiinnostuneita tähän lintuvideoon. Aha. Sieppokin toi ruoka. Ne kyllä niin äkkiä käy, että kerkiäkö saa edes ruokkoa. Se on. Tuolla on, olisiko pikkuinen kuin tuo yksi tuolla näin. Koittaa se puolia pitää tuolla reuna. Näkyyhän tuo venyvän tuo pesää kyllä leveämmäksi. Siinä se nyt on rauhassa elää siinä. Tässäpä kohta. Kohta alkaa vieläkään siellä tapahtuu mitään. Ei näytä, joku elukka siellä kävellää tuolla. Mikähän se lie? Onko se hämää? Joku se on. Katos. Ei se katto ole, mutta
miten nyt on. Aha, aha. Tinttituopi lopussakin ruokko, mutta mikähän on. Ei nälkään näe. Mutta tässäpä sä kohtat nämä videot onkin tältä aamulta, että ei muuta kuin kiitoksia mahdottoman paljon katsojille ja hyvää päivää kaikille. Ja nähdään sitten iltauutisissa, että mitä siellä tapahtuu. Nyt tulloo joku video, nyt ihan kohta tulloo uusi video, mutta joo, ei muuta kuin kiitoksia ja hyvää päivän jatkoa vielä toisen kerran. Ja moi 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 moi.